Terve, terve Suomenimaa, joulupukki. Harvinainen tilanne jouluna. Ei ole lunta lainkaan, on vain tukinvalkoiset kutrit ja piilukirves, joka varmistaa, että Suomeni säilyy suomalaisena. Tämä on kuin Lallin kirves. Täällä ei vieraita pakanuuksia kumarreta. Keppiä tuhmille ja lahjoja tulee pukin tonttujen toimittamana pukin kontista. Petteri Punakuona tuolla vähän kauempana taustalla odottelee. Jatkamme matkaa. Oli sen verran vauhdikas matka Lapista, että lähti pukin lakkikin jo hemmettiin, mutta olemme käytettävissä ja juuri tässä Koivistokylän rituaalilla otettiin vähän porolle väkälää, että jaksaa. Ota yhteyttä joulupukkipalvelu@gmail.com. Näillä mennään, se on moro!